Tuossa ennen kuin tulin tänne 18 kieppeillä tänne temppelille, niin tuli mieleen 36 vuotta taaksepäin olevista tilaisuuksista, jotka oli Lapuan urheiluhallilla. Siellä oli joka tiistai-ilta tilaisuus, jossa saarnasi Niilo Ylivainio ja Alpo Renko oli Haiverin kanssa säästämässä meitä. Ja mekin Ähtärissä, kun olimme, niin sieltä matkustimme aina pienellä bussilla, 9 hengen bussilla aina tuonne kokouksiin. Ja meno oli hyvä ja henki oli hyvä ja Jumala teki ihmeellisiä asioita. Ja tuo kokous alkoi melkein samalla tavalla erällä laululla, joka alkaa tällä tavalla, että kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Kiitä vaan, se tuo rauhan sydämeen. Kiitä vaan, vaikka vaikeudet painaa. Niiden kautta johtaa tie taivaaseen. Kiitä vaan, nosta kätesi kohti taivasta ja kiitä. Se oli melkein semmoinen ensimmäinen laulu aina tuolle. Ja silloin ei tarvinnut houkutella ihmisiä etupenkiin. Se oli aina, että kuka pääsisi etupenkiin. Ihmiset tulivat kokoukseen ajoissa, että pääsivät mahdollisimman lähelle puhujaa. Jotakin sellaista kaivattaisiin tänäkin päivänä, että ihmisillä ei sen puhujan takia, mutta Jumalan kohtaamista varten. Tuo Raamatun sana, mitä tuo Daniel muutaman kerran tuossa puheenvuorossaan sanoi, tai useammin kerran, en tiedä kuinka monet niitä merkille, oli sana jos. Ja tuo sana liittyy monta kertaa semmoiseen rukoukseen, mutta se liittyy hyvin läheisesti valintoihin. Mulla on tuossa muutamia Raamatun paikkoja ja mä olin viimeisenä merkannut tämmöisen Raamatun paikan kuin Jeremia. Ja yleensä sitten mä ajattelin, että mä viimeisenä luen, mutta nyt luenkin sen ensimmäisenä. Jeremian kirja 15. luvussa ja jakeessa 18 Jeremia sanoi tällä tavalla. Miksi kipuni kestää ainiaan ja haavani on paha, eikä tahdo parantua? Onko sinusta tullut minulle kuin ehtyvä puro, kuin lähde, jossa vesi ei pysy? Hän puhui Jumalalle tällä tavalla. Miksi minulla on tämmöinen kipu? Ja haava, joka ei tahdo parantua, ei millään. No kun Jumalalle ihminen alkaa puhumaan, niin Jumalakaan ei ole hiljaa. Sitten Jumala sanoo tällä tavalla, näin sanoo Herra. Jos sinä muutat mielesi, niin minä tuon sinut takaisin ja sinä saat palvella minua. Toinen käännös sanoo, mulla ei sitä mukana, mutta se sanoo, että jos jätät tuon joutavan puhumisen. Jumalan edessä se on kuin joutavan puhumista, kun ruvetaan syyttämään Jumalaa, että miksikä, miksi sinä Jumala tällä tavalla mua käsittelet? Miksi sä et näe minun tuskaa ja ahdistusta ja niitä asioita, jotka minun elämäni kautta? Ehkä se olisi parempi ottaa tämä Pohjanmaan laulu esille ja ruveta laulamaan saada, kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Kiitä vaan aina, vaikka vaikeudet painaa siitäkin huolimatta. Koska se ei kyllä tuo mitään lopullista voittoa eikä lohdutusta, jos me Jumalan edessä vain valitamme koko ajan. Nyt kun olen ollut työssä seurakunnan ulkopuolella ja nähnyt tätä ihmisten elämää, monesta eri kantista, ja niin mulla on tullut mieleen sellainen asia, että kyllä tämä seurakunta on sitten ihmeellinen paikka, jos se oikealla tavalla Jumala pääsee täällä vaikuttamaan. Kaikkialla muualla on valitusta vaikeudesta, mutta jos täälläkin on vain samanlaista, niin se ei paljon lohduta. Jos täällä ihmiset ymmärtäisimme ylistää Jumalaa, sitä, mistä me olemme kokeneet, mitä me olisimme saaneet häneltä ja mihinkä hän on viemässä meitä. Tuosta vapaudesta, josta Daniel sanoi, niin siihenkin liittyy tuo hyvin lyhyt sana jos.
Ja siihen etsimme täältä Matteuksen evankeliumista luvusta 6. Nyt kun olemme rukouskokouksissa, niin tässä on tämä Isämeren rukous. En sitä lue kokonaan, mutta luen vaikka tuosta 12. jakeesta eteenpäin, Matteus 6. Ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Sitten alkaa jatko. Sillä jos te annatte ihmisille anteeksi heidän rikkomuksensa, niin myös teidän taivaallinen isänne antaa teille anteeksi. Mutta jos ette anna anteeksi ihmisille, ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Kun Daniel sanoi, että jos me pysymme sanassa, jos me tällä tavalla ajattelisimme tätä Jumalan sanaa, että ja pystyisimme siihen paneutumaan, että me haluamme elää tällä tavalla, mitä tämä Raamattu sanoo ja opettaa, niin voisi olla, että meille vapaus löytyy ihmeellisellä tavalla. Mä kerron tästä yhden aika mielenkiintoisen esimerkin. Nyt kun mulla on sellainen rytmi elämässä, että mä menen illalla 8 nukkumaan. Jos joku ei vaan näy illalla, niin mä olen nukkumassa. Mutta mä herään 3 tai 4 viimeistään. Ja sitten aina, kun siinä aamulla valvon ennen kuin lähden työhön, niin monia asioita tulee mieleen Raamatussa ja niitä aina merkkaili sitten. Niin eräänä aamuna, en muista mikä aamu se oli, ei ole kovinkaan kauan. Sitten avasin TV7, niin siellä tuli eräs rukousohjelma, jossa eräs pastori vaimonsa kanssa pitivät puhetta ja rukoilivat sitten. Ja tuo pastori kertoi hyvin mielenkiintoisen tapauksen. Hän sanoi, että eräs henkilö, naishenkilö sanoi hänelle tällä tavalla, että pastori, sinun pitää tulla auttamaan. Mulla on sellainen naapuri, jonka kanssa minulla on välit poikki. Ja minun pitää saada yhteys häneen. Ajatelkaa, yli 20 vuotta ollut yhteys poikki, naapuri. Joku välirikko tullut niin paha. No se pastori sanoi, että hänestä tuntui vaikealta. Miten ihmeessä hän voi auttaa näitä ihmisiä? Kun niiden pitäisi itsensä sopia ne asiansa ja mennä lähestyä toisiin. Mutta sitten hän sanoi, että no, yhdellä ehdolla, jos suostutte molemmat lähtemään minun autooni, niin sitten hän rupeaa yrittämään. Toinen istui etupenkille ja toinen istui takapenkille. Sitten hän lähtee ajelemaan. Sanoi, että hän ei tiennyt, mitä tässä pitää tehdä. Hän lähti liikkeelle. Ja ajeli erästä tietä, ja jossain pellon reunalla hän oli. Hän rukoili Jumala, mitä minä teen näiden ihmisten kanssa. Siellä alkoi takapenkillä tulla semmoista piipitystä. Minä annan anteeksi. Etupenkiltä vastausta oli, minä annan anteeksi. Ajatelkaa, pastori on tietämätön, mitä pitää tehdä, mutta hän uhrautui noiden ihmisten takia, että ne löytäisi toisensa. Ja sillä matkalla, tuolla pellolla, missä he olivat matkalla, siellä nämä 2 ihmistä löysivät toisensa. Ja ajatelkaa, mitä taivaassa sanotaan. Jos te annatte anteeksi, niin Jumala sanoo, että minäkin annan anteeksi. Amen. Ja silloin se vapaus tulee. Ei sitä tarvitse kaukaa hakea. Meiltä tätä asiaa ei tarvitse pellolle mennä naapureiden kanssa. Voi olla joskus kyllä tarpeellista, että me lähestymme ihan oikealla tavalla. Ja vaikka ei mitenkään muuten voisi lähestyä, niin ihan sen Raamatun sanan pohjalta ja opetuksen pohjalta, mitä Jeesus opetti. Jos tuntuu niin vaikealle, niin sano Jumala edessä, että Jumala, minä yritän, jos sinä autat minua tässä. Minä uskon, että Jumala tulee mukaan siihen. Koska hän on antanut sanansa sillä tavalla, että me sitä käytännössä toteutamme ja noudatamme, niin hän pääsee meidän elämään vaikuttamaan.
miksi minun kipuni ei parane? Ja ainakin olen kuullut joskus vuosien varrella, kun ihmiset sanoo, että miksikä minun elämässäni on tällaista? Miksi tämä ei lopu koskaan? No Jeremia oli Jumalan sattu, kun lopetat tuommoisen höpötyksen. On syytä joskus pysähtyä ja omalla kohdallani ainakin on niin terveellistä olla ihan hiljaisuudessa ja miettiä ja kysyä ja puhua Jumalalle. Joku voi sanoa, että miten se Jumala puhuu. Minun täytyy sanoa, että minun ei tarvitse kysyä, miten Jumala puhuu. Jumala kyllä tietää, millä tavalla ihmiselle puhutaan, miten lähestytään ihmistä. Jos ihminen on vain halukas kuuntelemaan ja ottamaan vastaan, mitä Jumalassa. Kun Jumala antaa meille ohjeita joskus ja Jumala kehottaa meitä, niin joskushan tuntuu meidän lihallisen ihmisen, että ei tämä mulle nyt oikein ole hyvä. Mutta se on juuri hyvä. Sen takia, että sinne syntyisi todellista hedelmää. Mä semmoistakin mietin pitkät ajat tässä kerran, kun me olemme rukoushetkessä täällä tänäkin iltana, niin ne kaksi miestä meni samaan temppeliin rukoilemaan. Toinen alkaa siellä rukoilemaan, että voi kiitos Jumala, että minä olen tämmöinen ja minä en ole niin kuin moi toiset ja minä en ole sitä enkä tätä tehnyt. Enkä ole sellainen kuin tuo kaveri, joka tuli minun kanssa. Se toinen sitten, kun kuuntelee hetken, sitten sanoo vain näin, että ei tässä päätänsä nostanut, sanoi siellä, että Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja Jeesus sanoi, että tämä lähti vanhurskaampana pois täältä. Kun me kokoonnumme tällaisiin yhteisiin rukoushetkiin tai muuta, niin me emme voi tehdä minkälaisia karsinoita, emmekä ajatella toisistamme sillä tavalla, että tuo ei ole sellainen kuin minä. Minä hommat kyllä tiedän, miten nämä pelaavat. Jos Jumala armahtaisi meitä ja auttaisi meitä, että me voisimme olla yhteisessä rintamassa. Kuuntelin eilen, kun se oli toissapäivänä, kun Martti Ahtisaareen haastateltiin. Ja sitten maailman meno on hurjaa tänä päivänä joka puolella ja Suomessakin. Niin Martti Ahtisaari sanoi, että silloin kun hän oli presidenttinä ja oli sellainen vaikea lomakausi, ja silloin pohdittiin, että miten tässä selvittiin. Ja silloin löytyi sellainen ryhmä, joka rupesi näitä asioita sitten viemään eteenpäin, ja hän sanoi, että löydettiin sellainen yhteishenki. Hän ajatteli, että kiitos Jumalalle. Jospa seurakunnissa löytyisi tällainen yhteishenki, oikein todellinen yhteishenki, että me haluamme yhdessä mennä eteenpäin, haluamme yhdessä murtautua näitä kaikkia perkeleen voimia ja valtoja vastaan. Niin helposti voimme olla vain näitä istumme penkissä sanomaan, että katsotaan pärjääkö ne tänä iltana. Minä kyllä tiedän mitä pitäisi tehdä, mutta en halua tehdä se asia eteen yhtään mitään. Mutta jos me itsemme panemme likoja ja rukoilemme, että Jumala auta meitä koko seurakuntana. Olen viime päivinä ajatellut sitäkin myöskin, että kun Jeesus sanoi, että tälle kallille minä rakennan seurakuntani ja tuonelan portit sitä voi. Ja Jeesus sanoi, että te olette maailman valkeus. Tämä seurakunta, ei tämä rakennus, ei kirkot, ei mitkään temppelit, ei ne ole sitä, mitä tarkoitetaan sillä seurakunnalla, mutta me ihmiset, jotka olemme Kristuksen on. Ajatelkaa, Kristus asuu meissä. Ja se valo, mikä meissä on. Se heijastaa sitä Kristusta, jonka omia me olemme. Ja sitä maailma tarvitsee. Sitä maailman janoaa. Maailman janoaa, että he löytäisivät oikean elämän. Oikean lähteen, josta voi ammentaa elämänsä lähteen. En tiedä, mä oon miettinyt viime päivinäkin ja tänäkin päivänä mietin 24 vanhusta, joita kävin tapaamassa viimeisessä heille ruokaa. Ja ajattelin, että kohta tulee ne suuret ikäpolvet luovet, jotka ovat tuossa samassa tilanteessa. Kuka meitä sitten hoitaa? Ei kukaan.
jos nyt ovat hyljätyt nämä vanhukset, niin kuka pystyy enää hoitamaan niitä väkimäärä, joka tulee vanhaksi. En tiedä, onko meillä aikaa semmoiseen enää. Toisaalta mä oon rukoillut, että Jumala saa pois ennen kuin muuta menee jalat alta. Kun näkee, miten onnetonta on olla vanhana ihmisenä ilman, että kukaan paljon välittää mitään. Olen muutamien henkilöiden kanssa keskustellut, kun on vielä ruokaa, ja sitten he ovat sanoneet, että he tietää, minkälaista on vanhusten työ, että hän on ollut sellaisen työssä. Tänäkin päivänä erään naishenkilön tässä samassa hississä olimme, niin hän sanoi myös samalla tavalla, että kyllä hän on ajatellut, että mihin tämä tilanne johtaa tässä maassa, että nämä vanhukset hyljätään tällä tavalla. Minä vien ruuat heille, ja kun menen seuraavana päivänä samassa paikassa, ne nukkuu sängyssä, voi olla, että ruoka on syömättä ja niin edelleen. En tiedä mitä se on, mutta kyllä tuntuu pahalta. No, sitä me emme tänä aikana ratkaise pysty, mutta sen me pystymme ratkaisemaan, että jos me tarvitsemme Jumalalta apua, niin Jumala on valmis antamaan kaiken sen, mitä me tarvitsemme. Luen vielä täältä, tässähän oli tämäkin on niin tuttu paikka, mutta mä luin kuitenkin Jaakobin kirjassa 5. luvussa 13. jae, siitä vähän eteenpäin, kun sanotaan, jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielin, laulakoon kiitosta. Jos joku teistä on sairaana, kutsukoon luoksen seurakunnan vanhimmat, nämä rukoilkoot hänen puolestaan, voidelle häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous parantaa sairaan ja Herra nostaa hänet jälkeelle. Ja jos hän on tehnyt syntiä, se annetaan hänelle anteeksi. Jos joku on hyvillä mielellä tänä iltana, niin laulakoon. Mä olen ainakin omassa elämässä huomannut sen, että ilman, että mitään virkeitä tarvitaan, niin joskus semmoinen hyvä mielivalta niin alkaa tulla aivan niin kuin jostakin pulputa lauluun. Ja se pitäisi päästä tulemaan. Mutta se on vähän samanlaista kuin kerran yksi jo edes mennyt veli sanoi kerran, että kun oli kokouksessa ja oikein Jumalan siunan siihen kosketti, niin sanoi, että niin olisi kiitättänyt, mutta ei uskaltanut lyödä edes käsiä yhteen, että joku ajatteli, mikä se nyt tuli. Kiitättää. Jos sinua kiitättää, niin anna mennä silloin. Kuulta, se on suuri merkitys sillä, että me uskaltaisimme vapautua kiittämään ja ylistämään, palvomaan Jumalaa. Joskus, en sano sillä, että menneet on parempia, mutta joskus ne vain oli. Silloin kun olimme tähän paikkaan tulleet, mä muistan, että oli sellaista riemua se elämä. Ja silloin ihmiset riemuitsi siitä, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Mutta jos tämäkin unohtuu meiltä, mitä Jumala on meille antanut, vaikka se on rakennuksesta kiinni, mutta se on kuitenkin tarpeellista tänäkin päin, että saamme tässä kokoontuja olla. Mä muistan, kun ihmiset, jotkut itki penkissä, kun ne katseli ympärilleen, kun tämä oli valmis. Niin tein minäkin. Joskus ajattelin, että onko se mahdollista, että Malmilla. Mullekin sanottiin joskus, että Malmi on niin kova paikka. Missä se kova paikka on? Täällä sydämessä. Ei se sen kauempana ole. Ihmisten sydämet, jos on kovia, eivät avaudu Jumalalle. Se voi tuntua kovalta, mutta kun se avautuu, alkaa ylistämään, palvomaan Jumalaa ja riemuitsemaan siitä, mitä Herra on valmistanut meille. Ajatelkaapa, minnekä me olemme matkalla? Tuonneko hautaa? Suureen huomiseen. Saattaa se haudan kautta mennä, mutta sama se, mistä kautta se menee, mutta me menemme ylös taivaaseen kerran. Ja se päivä ei ole kaukana, se on lähempänä kuin me arvaammekaan. Ja sen takia meidän kannattaa iloita jokaisesta päivästä. Juuri kun äsken tuossa ennen kuin kokous alkoi, niin puhumme, mä kerron näistä vanhuksista, niin nämä vanhat sisaret, Allia voi sanoa vanhaksi, kun se on 80. Niin hänkin saa tähän kiittää joka päivä, että hänellä on hyvä terveys.
Mutta pitääkö meidän saada ensin joku vakava sairaus, ennen kuin pystymme kiittämään sitä terveyttä? Nyt kannattaa soittaa terveitä hyppiä ja kiittää Jumalaa siitä, että olen näin terve ihminen. Ville, kun mä teen ne nuorten leirille, niin hyppikää ja laulakaa ja riemuitkaa Herrassa. Joka päivä. Joka päivä. No niin.